9, kello on 4:30 aamulla. Ja nyt kun lauantaina en syönyt, niin hirveän paljon mulla lauantain syömisestä nousu. 2,2 kiloa paino. Niin nyt alkaa jo vähän unet sitten loppuun. Mutta ei se haittaa, viimeinen viikko, kun on täystyöviikko tuossa salilla, niin ei se haittaa mitään, sinnitellään nyt, niin pikkusen vielä saadaan kiristettyä kuntoa tuosta, niin tulee hyvää. Eli tosiaan 2,2 kiloa nousi paino syömisistä lauantai. Eilen oli vähän niin kuin, mulla on keskiviikko, lauantai ja sunnuntai on niin korkeammat, vähän korkeammat hiilarit. Niillä oli vielä vähän korkeammat hiilarit ja lepopäivä, niin teki hyvää sitten, ettei heti reenaamaan ja kuluttamaan näitä energioita. Eilen tein vaan 2 aerobista ja sitten kaverin kanssa, joka lähtee minun kanssa tuonne Helsinkiin, niin vaparia vettiin tuolla ja poseerattiin 1,5 tuntia about. Ja semmoista. Minäpä käyn hyppään tuossa puntarilla ja sitten 1,5 tunnin aamulenkillä. Tippu semmosen 600 grammaa. Mutta eilen oli pikkusen korkeammat hiilarit ja lepopäivä, niin silti tippui noin paljon. Mulla on alinpaino ollut niin 78 ja 6 kohan mulla on ollut kaikista alin koko dietillä. Mutta tällä viikolla mennään kyllä varmaan 7-7, semmonen kutina. Me ollaan vähän vähennetty aerobista tällä viikolla. Mutta katsotaan, ei se haittaa. Sama reittikö joka aamu. Aika lämmin syksy aamu. Kiitos vielä tosi paljon kaikille, jotka elätte mukana tässä projektissa. Kirjoitatte kommentteja ja tsemppaatte ja se merkkaa mulle tosi paljon. Tuntuu tosi hyvältä. Nyt on semmonen kuppikin, jonka kestää laittaa mikroon.
joskus ja mä alan syömään nyt tuon aamupalan tästä ja sitten 7 aikaa aletaan laittaa reenijuomat ynnä muut kassaan tuossa ja lähdetään tekemään päivän aikaa jumppaa eli etureita. Hyvä, ei muuta kuin syömään kauhean nälkeä. Sanoiko YouTubelle huomenta? Isi on syömässä. Kerropa YouTubelle, mitä sä oot oppinut sanoa. Osaatko sä sanoa, että kakka? Häh? Osaatko sanoa, että kakka? Miten sanotaan? Kakka. Hei, tarpeeks tulla? Pikku boosterin kahvit vielä ennen päivän ekaa reeniä. Mä oon nyt jätän loppuajaksi kaikki nuo stimulanttipuusterit ja nuo pois. Mä uskon, että ne kuitenkin vaikuttaa siihen verenvirtauksen lihakseen. Ja sitten jos niitä tulee, mulla on 2 reeniä päivässä, jos molempi reeneihin ottaa, niin mä uskon, että se heikentää sitä verenvirtausta, kun sitä tulee niin paljon jo. Että saisi mahdollisimman semmosen tavallaan normaali tilanne, että ei ole mitään noita stimulanttipuustereita ja noita. Niin, en enää juo sitten noita ennen kisoja. Mulla on BCA ja glutamiini ja kreatiini otan nyt tämän ekan reenin jälkeen. Toisessa reenissä en ota enää kreatiinia. Mutta BCA ja glutamiini juon toisen reenin aikana. Joo, eikä tässä mä juntun kahvin, niin lähdetään sitten tekemään etureita. Mä teen varmaan ensin reisiojennuksen ja vaakaprässin. Niin 4 kertaa superina. Sitten teen jalkaprässin leviältä, mutta jalat levy alareunassa, niin se ottaa etureiteen. Ja sitten heti perään kapealla, niin 8 sarjaa niitä, eli eka leveällä 20 toistoa, heti perään kapealla 20 toistoa, semmoinen puolen minuutin 45 sekunnin tauko ja uudestaan ja 8 kertaa. Sitten tehdään vaikka takakyykky smitissä ja hakkyykky väärinpäin voisi olla ihan hyvä, sillä että se ottaa tuohon etureiteen, niin niitäkin semmoinen 4 sarjaa, 4 superia. Siinä voisi olla ihan hyvä etureisisetti. Hyvä, palataan kohta salilta. Thank you.
sen pituinen reeni. Tunti ja vartti. On noin tureet aika haastavaa tehdä, kun ne on maitohapoilla koko ajan, vaikka niillä ei mitään tekisikään. Koko ajan oot niitten päällä ja vähän energiaa ja aerobista. Ei niissä kyllä voima ole paljon. Mutta ehkä nyt te tässä vaiheessa enemmän tehnyt niinkö volyymin kautta sitä vastusta sinne reeniin, että lyhyemmät palautukset ja lyhyemmät palautukset ja vähän pitemmät sarja, toistosarjat, niin vähän enemmän toistoja sarjoille, niin saa vähän enemmän sitä kautta sitä rasitusta sinne kuorman kautta, kun kuormaa ei pystynyt käyttämään, kun alkaa olla niin finiitto nuo jalat. Mutta ei se mitään, tämä oli toiseksi viimeinen etureisireen ennen kisoja. Illalla vielä takareijät tai iltapäivällä ja perjantai nostoi viimeinen jalkareeni. Siellä mä en tee supereita enää ollenkaan, että teen vain tuota yhden sarjan kerrallaan. Vähän semmosen kevyemmän jalkareeni vielä teen sinne loppuun sitten. Hyvä, hurrautetaan kotia ja chicken and rice. Pitää tehdä kaneelispesiaaliriisit taas. Ai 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 ai. Päiväunilla. Hää? Onks ollut päikkäreillä? Joku aika sitten söin, tuossa kello tulee 9:30 ja eipä tässä muuta. Oottelen 12 ruokaa ja sitten oottelen 3 ruokaa ja 3 ruoan jälkeen toiselle reenille. Eipä nämä ihmeellisiä ole nämä päivät. Sorry. Voisi kokeilla, jos vähän nukahtaisi tai sitten en, niin saisi illalla ehkä sitten nukuttua vähän paremmin. Niin sä oot Leo lähössä. Läheks päiväkerhoon vai mikä se oli? Perhekerhoon. Perhekerhoon tutustumaan. Vähän tekemistä, että näet toisia lapsia. Niin. Mitä sä osaat sanoa, Leo? Osaatko sanoa, että kakka? Takka? Oli 12 päivän 3. ateria, joka on 55 grammaa proteiinia kanasta. Tässä ei ole 25 grammaa hiilaria about riisistä. Ja sitten on semmoinen 4 otsia parsaa, eli 115 grammaa. Ja Fun Lightia otin lasillisen tuohon. Okei, 3. ateria syöty ja tässä justiin tätä tämän päivän videoa tuota vähän parsi jo kasaan ja tämän tätä musiikki pois tuosta. YouTube oli tuota tullut Jukalta muutama kysymys, niin mä ajattelin, että mä vastaan tähän videolle tuota. Elikkä Jukka kysyy tuota, että varmaan tulee tietoa myöhemmin, mutta millaisia palveluja alat tarjoamaan. Mulla tulee sillä lailla, että tulee olemaan erilaisia paketteja. Eli ensimmäinen paketti on semmoinen, että tai kaikkiin paketteihin kuuluu automaattisesti sähköpostituki, viikoittainen sähköpostituki päivittäin, viikoittainen check-in, ja check-in tarkoittaa sitä, että asiakas lähettää mulle valokuvat ja aamupainot ja sitten semmoisen raportin, miten on mennyt se viikko ja ynnä muuta näin, jonka mukaan minä teen sitä kaikki muutokset. Eli painon mukaan, valokuvien mukaan, tuntemusten ja fiilisten mukaan tulee muutokset. Ja ei ole mitään tiettyä konseptia, että 2 viikkoa mennään tällä, sitten viikko tuolla, 3 viikkoa näin, vaan minä eletään koko ajan tilanteessa ja hetkessä ja tehdään niitä muutoksia sitä mukaan, kun tarvii tehdä. Ja sitä meidän tavoitetta, mikä meillä on tavoite, niin sitä tavoitetta palavellen tehdään muutokset. Ja sitten kakkospaketti on just tuo sama, mihin kuuluu sähköposti, check-in ja sitten vielä WhatsApp tulee siihen. Eli voi lähettää tekstiviestejä milloin vaan, videopuheluja soittaa, eli
Mutta semmoinen on niin hyvä varsinkin sitten kisadietillä, niin pystyy olemaan vielä läheisemmin kontaktissa siinä. Ja sitten samanlainen paketti kuin edelliset, mutta yksi treenikerta viikossa, eli jos asuu tässä paikkakunnalla, niin voidaan kerran viikossa käydä treenaamassa. Ja sitten on samanlainen paketti, mutta kahdella treenillä viikossa. Eli jos asuu tässä lähellä ja pääsee treenaamaan, niin voidaan käydä kaksi kertaa viikossa salilla treenaamassa. Niin totta kai voidaan hinnasta sitten sopia vaikka 5 treeniä viikkoa, mutta se nousee koko ajan se hinta, mitä enemmän siihen niitä treenejä tulee. Ei muuta kuin kaikki vaan valmennukseen, niin pistetään porukkaa tikki. Ja tuun kyllä, lupaan kyllä paneutua kaikki asiakkaisiin 150%. Ja sitten, että millaiselle kohderyhmälle? No, kaikki, mutta ehkä pikkusen enemmän kallistuu tuonne niin kuin semmoiselle, joka ehkä joskus aikoo kilpailla. Mutta pääpiirteittää sillä lailla, että kaikki, jotka haluaa kehittyä, mutta ehkä sillä, että sitä reenitaustaa olisi jo pikkusen, ettei tarvitsisi sitten tuota ihan kaikkia perusuttuja, mutta totta kai jos ei ole ikinä reenannut ja haluaa alkaa reenaamaan, niin jeesaa silloinkin. Mutta ehkä se minun kohderyhmä menee enemmän kuitenkin sitten sinne, että on jo pikkusen reeniä pohjalla, mutta ei tosiaankaan tarvitse olla mikään ammattilainen, eikä tarvitse olla edes treenannut ollenkaan. Mutta kun kohderyhmää kysyttiin, niin ehkä se enemmän on kuitenkin se, että on vähän reenannut. Mutta ei ole pakko olla reenannut, että voit olla ihan vasta-alakeakin, niin mä kyllä jeesaa sinua sitten. Onko kukaan lajin suomalainen asiantuntija tsekkaillut sun kuntoa liveenä? Arin kanssa ollaan katsottu, Uusitalo Arin kanssa. Ja sitten tässä Kemissä on yksi Koitilan Mano, joka on kaikissa minun kisahommissa ollut mukana. Ja sitten Mano on varmaan, mitähän mä sanoisin, 30 vuotta seurannut lajia, niin kyllä sekin tietää. Mano lähtee minun kanssa Helsinkiin sitten huoltajaksi. Ja Mano varmaan kuvailee kameralla sitten siinä. Ja niin Mano on semmoinen, että se on seuraillut kaikkia bodyskeneen juttuja ja tuntee paljon kehonrakentajia. Ja niin Mano sitten kanssa on tässä minun projektissa nyt mukana. Joko löytyy logon tekijä? Joo, kyllä tuossa yksi somen kautta yksi sälli sitä on nyt suunnitellut. Lähettekö isolla porukalla Lahteen? Meitä lähtee minä, minun isoveli. Isoveli otti taas sitten kuvaustaskit itselle, eli kuvailee siellä ynnä muuta. Sitten kaksi minun kaveria. Yksi ei ole varma, että lähteekö vielä, mutta 4 meitä ainakin täältä lähtee. Niin, siinä oli nuo kysymykset, niin enkähän olekaan kirjoittaa tuonne YouTubeen, kun olisi tullut niin pitkä teksti. Okei, Ateria Nelonen ennen reeniä. Äiti antaa. 55 grammaa roteenia kanasta. Istua. Parsaa. Istu siihen. Paprikaa, sipulia ja avokado. Tässä ei ole hiilaria, että ollenkaan tässä aternat. Reeniä näkee. Tuolla kakkosreenin jälkeen tulee sitten pikkusen ja ja ei muuta, aletaan syömään. Ja thank you.
reeni pulukasa. Ei tuossa tuo alakun lähentäjiä kolme sarjaa, mutta en kuvannut niitä, koska siinä oli porukkaa tuossa. Sitten molempia noita supereita tein 4 sarjaa ja sitten tuo prässihässäkään tuohon loppuun ja pohkeet otin kanssa loppuun vielä sitten. Nyt 30 tuntia prossaa. Petri tulee kans syksyllä alle 80 karsintoihin. Meillä on kovat kisat, ei edes pystytä juttelemaan toisille, kun niin kova kisa meininki päälle. No ei, ei nyt se. Kannustetaan toiseen. Mä hinkutan tämä 30 tuntia tätä prossaria tässä ja sitten pääsee syömään kämpiin. Post-workout meal, boys. Parsa on pikkusen ja 50 grammaa tulee proteiinia tuota 7-pinnasesta jauhelihasta, 40 grammaa hiilaria pataatista ja sitten pikkusen kurkkoja. Paprikaa laitoin vielä tuohon. Aletaanpa syömään. Okei, sai syötyä ja soi syötyä tuota ja niin eiköhän se ole tämän päivän paketissa. Mä alan laittamaan tuota tätä videoa tuota kassaan ja laitan mennä YouTubeen. Eipä tässä enää tälle päivän muuta kuin suihkussa käynti ja iltapala ottelua ja sitten sänkyyn pyörimään. Toivottavasti saisi nukuttua. 9 syö iltapala, 10 valokuvausta ja 1 kokonaisen kananmunan ja sipulia tietenkin pistän pikkuseen. Ja vähän sokeritonta ketsuppia siihen munakkaaseen. Mulla olisi vaan ajatuksena, että mä kuvaisin nyt joka päivä kisoihin asti. Miltä kuulostaa? Jaksatteko te katsoa? Ehkä saman toistohan se tulee olemaan, mutta näkisi siinä nyt kuitenkin sitten pystyy vähän antaa väliaikaraporttia ja haluaisin niin jakaa kaikki teidän kanssa ja kertoa kaikki mitä muuttuu ja mikä meininki ja niin ajattelin, että kuvailisi joka päivä videon tästä päivästä eteenpäin karsintoihin ja miksei sitä karsintoja ja SM:n väliäkin sitten. Mutta kommentoikaa mitä olette mieltä, että pitäisikö kuvata, kiinnostaisiko teillä katsoa joka päivä. Sitähän se on aamulenkki, reeniä, ruokaa, ruokailuja, reenejä, olemista, that's it. Mutta voisikaa sinne jotakin kuvailla. Mutta ei siinä tuota, tykäkää videosta ja seuraakaa Instagramissa ja Facebookissa. Tosi mahtavasti olette kommentoineet ja tykännyt ja aivan tosi siisti juttu. Hyvä. Mä alan nyt laittaa tämän videon ja semmoista. Kohta nukkuu tai 3 tunnin päästä. Palataan huomenna. Moro.